No niin, me tehdään meidän ensimmäinen video. Mun kaveri Leevi, eli mun toinen kaveri tässä meidän kanavalla, laukaisee nyt. Ja sitten mä laukaisen. Noniin. Joo, 3 laukausta. Oota hetki. Noniin, 3, 2, 1. Nyt, saa laukasta. Joo. Ota se kiekko. Sieltä se menee. Pöö vaan. Tossa menee yksi tyyppi. Nyt toinen. Noniin. Siinä se kiekko menee. Ja. Laukoo maaliin. Vielä viimeinen veto. Joo, ihan hyvä. No niin, tää kyllä jatkuu jo. Häh? Oota. Varo, Ville. Oota. No niin, toi tyyppi vetää. Niin. Jäät. Kommentoikaa kummalla oli parempi. Lepalla vai Ropsulla? Noniin. Jää vaan. No sekin menee ohi. Jumakeukka, mä halusin potkasta sen. No niin, viimeinen. No niin, moro. Hilakkeelle